Tulen. A few moments later. Oliko sinne muuten mitään talavirenkkaita tai semmosia? Ei oo muuta ei se ole ongelma, jos ne sinne ylivieskaan tässä syssyn mittaan kattautuu. Mikähän tuo low light moodi tässä on? Low life moodi. Low life, kun sitä ei voi aktivoida ollenkaan. Sulla on joku asetus niin, että sitä ei voi käyttää niin siinä. Mutta mikähän se on? Stabilisaattori. No se, nyt se mä kokeilin ottaa sen pois päin, mutta se ei vaan ottanut. Kylmää kyytiä. Valot päälle, Erkki. Oho. Oi, se kompi mie. Kumpi on kumpi. Se on plus. Ydintesti. Hyvät näin navat. Tuning. Laakista. Käynnistytkö niinku kuuseen auki? Sehän menee vahvasti. Tulen. Täytyy lähteä. Yritys lähteä, joo. Tää käy nyt lämmillä. Joo. Se noin. Vieläkö vaikuttaa hyvältä idealta? Hyvin se toimii ainakin. Täällä on joku hiiri käynyt syömässä varusteita. Eikä. Meinaako, että mintut ovipahvit ei oo enää mintut? Okei, jää. Peräkonten luukkunut nyt erillistä vipua tässä. Eriten vipua. Ei oo eriten vipua se.
haperua tää. Se pohja. Niin, tää on aivan mennyt palaseksi täällä pakkasessa. Mitä teet tämmöstä? Pitumin tapasta. Niin. No nyt tämmöstä kumpana. Shit. Mahtoisiko tähän, mittapa varsin miten pitkä tämä on? Niin sä pistät ylös näitä lukuja. Tähän videolle. Eli Niinkö? 61. 61. Mutta mä mietin, että jos ne mahtuis ne akut tähän näin. Niinku vierekkäin tuohon. Niin, vierekkäin tai sitten sillä lailla... Pitkä ei mene, se piti olla se metri. Itse asiassa sitä mä mietin No niin, otetaanpa toinen mitta. 1,8 m. Se on leviämpi kuin golfi. Sitäkin mä mietin, että jos panis niinku 2 akkua näin ja sitten toiset akut sen päälle näin. Joo. Tekis siihen kun semmosen telin, että noista valaa niinku 2 sinne päällä. Kolmiomuotoinen kotelo. Tai vinoseinäinen. Niin. Ettei hyödynnetä tätä golfin nerokasta ideaa, että laitetaan... Niin, kai ja se akkuhan ei ollut kovin leviä kuitenkaan, että sehän... Mitä se pörrää? Eihän sillä ole edes virtalukossa avaimen. En tiedä. Eihän sua riivaa. Tässä on. Minä on noin tässä. Siellä on joku Kremlini nyt. No oo. Joo. 108 oli leveys, korkeus on... Se on aika matala, 44. No joo, Ja niin. sitten täältä mitataan penkkien takalaitoon. Meneekö sinne? Menihän se. 45 voi olla. 45. Jopa 46, mutta se menee jo vähän. Äärirajalta. Joo. Ostin ottaa ne akut mukaan. Tai yksi akku ainakin mukaan, jos mitannut sitten. Ja 25 senttiä yksi. Ja syvyys oliko se 17 senttiä? Niin. Niin tosiaan, että jos panis 2 akkua ja sitten 2 akkua päälle näin. Ja tekis siitä metallista tai puusta tekis jonkun semmoisen kehiko siihen. Sulla on hyvin näkyy nuo pultin kannat tuonne saa ainakin hyvin akkukiinnikettä ja tuossa on joku läpivienti, tohon voisi ehkä kiinnittää tuolla. Tuolla on pultti. Niin muuten onkin. Tuo oli 108. Tämä oli 61. Tämä on 45. Ja vielä puuttuu tuo väli. Mä veikkaisin, että jos se on siellä 45 sentin kohdalla, niin tuo yläreuna ei saa kyllä olla kuin 40 senttiä. Se ottaa jo tuohon johonkin näihin kiinni. Perhana, niin muuten ottaakin. Jarrunvaloista ei voi poistaa oikein. Ai niin kuin minä olen tehnyt Hondan kanssa. Onko se jarru? Eikö se on tuo pyyhkiä? Niin onkin joo. Mutta ei sitä saa silti ottaa, kun se pitää olla se alkuperäinen. Alkuperäinen verho siinä. Tuo on vähän paska. Siihen pitää tehdä lovivaisen kotelosta. Jos me tehdään 2 elementillä, niin me tehdään tolle puolelle kotelo ja laitetaan akut pohjalle. Keskellä. No se on yksi vaihtoehto, joo. En tiedä yhtään, että miten se vaikuttaa sointiin, mutta... Siinä pitää vaan virittää sitten molemmat elementit erikseen. Niin on. Ois kyllä kovaa homma, ei ehkä tuu mieleenkään semmonen. Ei. Tuli mieleen, mutta... Tuli mieleen, mutta sopiiko meidän luonnolle tommonen ollenkaan? No. Liian kovaa työ. Merkataan tuo ylälaite sitten vaikka 38 senttiä. Se on kyllä ihan päin persyttä sitten tuo alamista. Siellä nyt on. Oi ittu. Siinä. No hyi! Aivan umpihommes. No umpihommes. Jätetään. Eikä se nyt talven aikana. Se on pakkasessa, eikä se home siellä leviä. Ei sitä nyt kannata päästä.
Voiko se nyt tehdä mitään sitä? Ei varmaan. No niin, se on laskettu nyt. 240 litraa on käytettävissä kontissa. Siitä menee 30%, varmaan 1/3 menee akkuille. Joo, varmasti joo. Ihan osaattais päättää vaan, että mikä se on se hintaluokka sitten. Niin, hinta. Niin, no eihän me tiedetä muutenkaan vielä. Ei ne säännöt ole vielä plakkarissa. Ei varmaan kukaan vielä tiedä niitä sääntöjä. Näinpä. Tietenkin vois olettaa sitä 1000 euron luokkaa taas, mutta niin. 450 tonni tai se X-Class. Ne on varmaan ne mielenkiintoisemmat meille. Itseä kiinnostaa se X-Class justiin sen. Se X-Class olisi kyllä itselläkin semmoinen mielenkiintoinen, mutta saa nyt nähdä mitä ne keksii Matti ja Kari sitten siihen, että niillä on oma kuvionsa se Fiestan kanssa ja se ratkaisee tietysti paljon, että mihin sitä sitten yhteispäätöksellä lähdetään, mutta voihan se olla, että sitä X-Classia ei tänä vuonna ole, tai sitten siinä on eri kalusto. Se olisikin jännä, että jos siinä olisi eri kalusto, varmaan onkin. Vahvistihan meidän pitää saada mahtumaan johonkin, mutta nehän nyt nousi ne takapenkit siitä ylös. Hommeiset takapenkit. Hommeiset takapenkit, joo. Ehkä sinne pystyisi mahuttaa vahvasti mennä. Kyllä. Milloin me aloitettiin se golfilaitto viime vuonna? No käytännössähän se alkoi vasta, oliko se Toukokuussa. Olisiko se ollut huhtikuuta? Jos katsoo videosta tää. Kotelohan oli kasattuna jo valmiiksi ja siksi siihen piti tehdä se kolo siihen pohjaan, että se mahtui siihen. Ensimmäinen kotelo oli siellä oli se ylläri siellä kontin pohjassa. Kyllä. Nyt on ehkä vähän mahdollisuus paremmin sommitella. Tuossa on kyllä aika tasaisen oloinen se kontin pohja. Kyllä. Tälläkin kertaa päädytään varmaan tuosta naapurista hakemaan levyt sitten palvelumakasiinista. Ja sieltä saadaan levyt hankittua. Hyvin toimi viime kerralla, että jos tarvittiin jotain levyä, niin sähköpostilla vaan, niin sai aina paikkaa paikan perään. Kyllä. Eiköhän me jonkinmoinen kampe siihen taikinoon. Ja on meillä se vanha kotelon raatokin tuolla, että periaatteessa nyt ei olisi ihan täys mahdottomuus hyödyntää sitäkään. Mutta kyllä. Ja varmaan Pösön kanssa nyt koitetaan välttää niitä virheitä, mitä tehtiin golfin kanssa. Että se päästään niin kuin vähemmällä työllä ehkä ensi vuonna. Että joo. Ja ei lähdetä niin jättimäistä koteloa kuitenkaan heti ensimmäisenä tekemään, että se tuntuu, että olisi mennyt kyllä pienemmälläkin, että se oli varsinkin se 15 sen kanssa, niin se oli loppujen lopuksi kutistettu aika pikkuseksi ja se soja väännettämään hyvin. Niin hyvin, että se paloi. Niin hyvin, että se paloi, mutta se on Petrin vika se. Petrin vika, joo. Kyllä. Ei ole muuta kuin ruveta miettimään, että miten me poltetaan nuo tulevat passot sitten. Yes. Petrillä varmaan nekin. Näin on. Pösömies.